No niin, täällä sitä mennään kovaa vauhtia pysäkkiä kohti. Ja tässä meikäläinen odottaa bussia. Se on 19 yli, kohta pitäisi bussi lähteä tästä takaisin kotiopäin. Ja hyvin on mennyt isänpäivä sunnuntai, täällä sitä mennään pimeässä. Ja kohta pitäisi bussikin tulla. Bussikin pitäisi kohta lähteä tulemaan sitten tässä. Sitä mennään täällä Lempäälässä mennään. Ja tällaista. Ja siinä on se Lempäälän se pirun torjuntayksikkö siinä ja tällaista. Niin ei muuta kuin näihin lempäälämäisiin tunnelmiin täältä tähän. Meikäläinen kuuntelee kirkan spesiaalia tässä. Ja täällä se päivä, näin se menee se ilta tässä, että kohta kotiin ja tällaista. Ja kaalikeittoa, mä sain kaalilaatikkoa mukaan tuosta äiteltä, kun se oli tehnyt kaalilaatikkoa pakkaseen, niin sain siltä sitä matkaan tässä. Ja tällä se menee se sunnuntai, kohta bussi tulee. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.